Näin tärähtää lähtömerkki. Viimeistä paketista tullaan ainakin ensimmäiset mutkat. Siellä taitaa Oliver tehdä pienen virheen, kaataa autonsa tuohon perään. Tulee vähän lisää ohjelmaa tosiaan kumppareen päällä. Ja tällä auton pyörähtelee kumpparin jälkeen vielä auton leillään. Ja kun me nyt saadaan tästä finaali käynnissä. Paikat on haettu. Ja nyt sitten haetaan ryhmiä omaan ajamiseen. Lähdetään ajamaan työsuksista. Kärkipaikalla vihreä valkoisella autolla tuolla keskialueella. Keskialueella kohtuullisesti sinivihreällä autolla Oivametsola. Ja kolmannella paikalla siellä sitten kurvailee vaan oma kuljettaja Patrik Tenk. Patrikin autona on hopea vihreä käsittely. Vanha konna Oskari Mäki nousi neljänneksi, sieltä tuolta muiden vihreitä ja ohjelma Oliver Kuusisinasta tuossa alussa, mutta muuten Oliverilla täytyy vauhti ja katsotaan miten Oliver tuolta sitten pystyy sijoitustaan kohentamaan. Siinä on vielä matkaa aina kovaa Oskarin ilmassa, mutta vauhtia on kyllä mukavasti ja siinä hyvät mahdollisuudet vielä on parantaa. Siinä on lopuksi. Kaksikko vielä päävuoron päässä. Näyttää sitä, että nyt Janne kaulaa hyvinkin suvereenisti tällä hetkellä. On lähestulkoon suoran mitään johtoonsa Oivaa edellä. Kärkikaksikko tuolla keskialueella tällä hetkellä. Kärkikolmikko on kuuluva. Tenk on myöskin siellä. Noita aikataululla eroilla mennään. Sitten Ilmariulla kohtaa pientä akropatiaa tuolta syklistien päällä, kun pääsee jatkamaan matkaa. Pari minuuttia ajettu, järjestys Pullakko, Metsola, Tenk, Kuuse, Mäki, Haapamäki, Sekonen, Pullakko, Kimmo, Yli ja Valtanen. Sitten kärjestys tuolta Oskarikolta antautunut Oliverille, että tuolla Oliverilla siinä vauhtia on enemmän, että ei pystynyt Oskari tuota neljästä sijasta puolustamaan. Mutta erää jäljellä vielä noin puolet, eli 2,5 minuuttia ajettu, 2,5 minuuttia jäljellä. Ja sitten tietysti pitää vielä loppuun autot pystyä, että saadaan sijoitukset kohdalla. Ja tällä hetkellä kärkiauto on kehittää puolelle, eli Sain 7 kertaa yhteydessä on tuplahyppy, 2 oleva Oivametsola tuli kierrosvastuun ja vastuun keskitystä. Täällä puolustus koostuu kyllä eroilla ja siellä sitten vetää kaulaa keskialueella, jossa 2 kertaa otettavaa edelleenä. Tilaa. Kärkiauto tällä hetkellä päättää tätä kiertolastinta-aluetta. Katsotaan Oivametsola täällä kiertolastinta-alueella nostaa sitä päätteen eroa tällä hetkellä kuljettajilla on vähän suvereenisti lähdetään viemättä. Oiva kakkuna, Patrik kolmantena, Oiva neljänneksi on alkuvuoden onnellisen jälkeen. Penni nousee, vielä on noussut viidenneksi, Oskari on kuudentena, Kimmo on siellä seitsemäntenä, kahdeksantena, Vesa yhdeksäntenä, Jan kymmenentenä. Elikkä meidän nuorikon kuljettaja Vaasasta Penni Haapamäki tällä hetkellä siellä yhteydessä kolmanta tuota rajalla. Olikohan nuorelle. Mutta hienoa työtä on siellä Penni tekemässä. Aikataulussa kuitenkaan täytyy olla kierroksilla. Ja sijoituksia jaetaan ja ajattaa ja loppuun asti tämän viimeinen iltafinaali. Finaali. Aika
maalissa, Immu-maalissa, Ossu-maalissa, Vesa-maalissa, Oliver-maalissa, Immo-maalissa. Kaikki liikkuvat ollut maalissa. Ja ensimmäisen A-finaalin vei. Kristian Ullakko suvereeni tyyliin. Lähestulkoon 10 sekunnin kauan. Oila Mettola, joka ehdottomasti teki. Ja vaanalaista menestystä kärkikolmosta Patrick Bensi. Neljäntenä Oliver Kuuse, viidentenä hienosti nousi Vesa Naapamäki, kuudentena Ilmari Ullakko, seitsemäntenä Oskari Mäki, kahdeksantena Vesa Yli, yhdeksäntenä Mikko Pennonen ja 10. Janne Valta. Näin on ensimmäiset finaalit ajettu. Nyt pieni tauko ja jatketaan. Ottajat näyttää olevan paikalla ja valmiina. Autot on lähtöruudussa ja kuljettajat on valmiina. Suoritetaan toisen A-finaalin lähetys. Patrikilla tällä monta kaatoa, siirrettiin sitten lyhyesti. Ei, kun se nyt alas tuli, mutta se lähti käymään liian aikaisemmin, se oli tottunut heti sen jälkeen. Se kaatoi monta kertaa tähän loppuun. Kolautti sen pihalla. Se on niin hyvin mukana. Vauhtia olisi. Se ei kyllä.
Koska ne tulee toiset. Pesonen ja Haapamäki matkaa. Hän on kaikki maalissa ja ikinä kävi, että ja nollakko vei tämän toisen finaalin ja taisi tiedä sen myötä myös koko kilpailun voiton toisella finaalivoitolla. Oiva Vesola kakkosena, Oiverkkinen kolmantena, Janne Valtanen neljäntenä, Mannersten viidentenä, Vesauri kuudentena, Mulla seiskana, Oskari Mäki kahdeksantena, Timo Pesonen yhdeksäntenä ja Dentti Haapamäki kymmenentenä. Siinä oli toisen halfinaalin valmistelujärjestys. Me saadaan koko finaali liikkeelle. Pientä kolattelua siellä kuuluu. Ensimmäisenä nyt maltilla nuo ensimmäiset hypyt sieltä kaikki pääsee liikkeelle. No eipä sen ihan maltilla päässyt kuitenkaan siellä vähän alusta kettiin miettimään, mutta tarkasti mennään, niin eiköhän tuolla selvitä. Siellä kuitenkin sieltä rakenteita, niin sen verran ohjelmanumeroa, että se Oiva Vesola näyttää kansallisuuden valtavan etumatkan heti ensimmäisellä kierroksella. Oiva johtaa. Janne Valtanen on kakkoseksi, on mennyt 3 sekunnin takamatkalla. Toisaalta Jannen kanssa perässä jo heti hengittämässä siellä kilpailija, joka on Oskari Mäki. Ja siinä on sitten Oliver Kuusimon kääntetty Silja Oivusta. Oskari on siis kolmannella paikalla, eli kärki on Vesola, Valtanen, Meene, Mäki ja sitten siellä on Ullakonen Immu viidentenä. Kärki on tällä hetkellä karkuteillä, mutta 2-3 on sidoksia, käydään tiukkaa taistelua siellä. Tällä hetkellä siinä on pahasti Janne Valtanen toisena, Oliver Kuusen kolmantena siinä on tuolta leffasta sitten Oskari Mäki ja neljäntenä siinä ahdistelee Ullakko ja näyttää siltä, että Patrik Penkki on sieltä vielä nousemassa tuohon samaan taisteluun ja katsotaan pitkään, että muodostuu. Valtanen teille käy sieltä taistelua kakkosijasta. Valtanen siinä pitää vielä kakkosijaa hallussa, mutta Meene kyllä ahdistelee todella rajusti. Sitten pieni ajurako ja siellä on Mäki Ullakko väijymässä sitten tuon kilpailevan kaksikon takana. Että jos sieltä voituspaikkaa vielä tarjolla. Pikku virhe siinä Valtasella hypyn jälkeen, mutta se ei maksanut suuremmin, niin tää Valtanen on kakkospaikalla, kolmospaikalla, Aartisen tiukasti siellä kiven alla. Sitten näyttää siltä, että tämä 2-3 on pari Varjasta saa pikkuhiljaa kerättyä kaulaa tuohon seuraavana tulevaan Mäkeen ja Ullakkoon. Mikään ratkaisuvaihe kuitenkaan vielä tapahtunut. Ei vielä mennä jakamaan sijoituksia tuosta. Sitten siellä on peräpäättöön taistelua. Vielä lisää siellä on Benz, siellä on Yli. Joka on vielä sitten kolmannen taistelmassa, josta 7-9. Tässä auto. Oiva Vesola menee täysin tällä hetkellä. Kääntää tuonne pääkoralle. Ja sitten tulee paha virhe siinä kakkospaikalla ajaneelle Valtaselle, joka kaataa tuplahypyn jälkeen. Meidän kuultiin Oliver Kuusen kakkospaikalle. Valtanen syöttää Vesauri. Oskari Mäki nousee kolmanneksi ja Valtasen Janne vielä on sitten tipahtanut tuon virheen myötä alemmille sijoille. Ajoaikaa jäljellä puoltasaminen ja järjestys Vesola, Kuusen, Mäki, Ullakko, Valtanen, Benz, Pesonen, Yli, Haapamäki. Ja Ullakko Kristianihan jätti tämän virheen ajamaan.
Perolta siellä ohittelee jo kierroksella. Esa näyttää päätä ja siellä nyt on tällä hetkellä Yli ja Haapamäki, jotka on kierroksella ohitetuiksi. Ja seuraavana siellä taitaa olla Petonen Liipasella. Voivat sieltä sitten pääsuoralle päästä. Kyllä. Siellä on sitten Kimolla käsialta takana. Kiitos. Kakkosia taistelu on kääntymässä näillä näkymin. Oliverin eduksi, eli Oliverin kuusi siellä on tällä hetkellä kakkosena, Oskarinen kolmantena. Ullakko Valtanen käyttöisesti on kilpoilla kisautuksen 4. Tällä hetkellä on Ullakko Valtanen 6. kuudentena, Petonen 7. ja 8. Haapamäki 9. Missä kierroksella ollaan. Aika tulee täyteen tuolta tuossa, joka tekee pöhtyitä Oliver vielä. Seuraava kierros ei ehtinyt Oliver maalissa, Oskari maalissa. Vielä matkalla. Maalissa, Janne maalissa, Patrik maalissa, Koiva maalissa, Timo ja Vesa maalissa, Venniä vielä odotellaan. Näin on. Ennenkin kaikki liikkuvat ollut maalissa. Viimeisen finaalin vei Oiva Metsola, toisena Oliver Kuuse, kolmantena Oskari Mäki, 4. Mikko Ullakko, 5. Janne Valtanen, 6. Patrik Penk, 7. Timo Petonen, 8. Vesa Yli ja 9. Pentti Haapamäki. Näin on aiemmin tuomarit on kokous välittömästi tuomaritorni.